Ai tähän biisiin. Kohta tullaan kohteeseen. Tai siis nyt. Määränpääsi on oikealla. Tulivat jalkapalloa kahtomaan. Argentiina kuulemma voitti. Ei se mitään, meillä on lemmikkejä täällä ja keli on ihan kohdalla. Välimallin kuvaa tällä. Katsotaan paljon lakkoja tuossa. Punaisia valkoisia. No ei muuta kuin lettutaikinaa tekemään sitten. Jaha. Niitä päästään... Oi perhana kun nää ötökät syö täällä. Pitkoksille. Nyt muljahan siitä, niin mä otan vielä oikein videon siitä. Tähän. Tuossa on iso rauta. Otetaanko? Ei mulla on nälkä nyt. Aina antaa olla. Ei. Otetaan tullessa sitten, kattoo sitten. Katsotaan sitten. Joo. Näihin kuviin. Taas välimallin kuvaa tältä. Pitkoksille päästiin. Se menee. Virvelit heittänyt molemmille puolille. Joo. Ei täällä pahemmin pitää paikallaan olla. Kätevä kun jättää se hyttysmyrkyn tuonne aatoon. Se on niin kätevä suihkuttaa sillä, jos sitä tarvis. Jos sitä tarvis, niin eihän täällä tarvi. Miten se pinkuus? No niin. Oiskohan tosta varmaan vajaa kilometri vielä. Uittorännille.
Siellä se vetää pitkää siimaa. Sun uistin tulee täällä perässä koko ajan. Sun uistin tulee koko ajan täällä perässä. Niin mä vedän uistin. Niin. Pitkää siimaa voi vettää tässä samalla. Lakanpoimintakone. Niin. Tuo on kätevä, kun mä olin molemmilta puolilta ottaa yhtä aikaa. Rannassa on vähän mutta pirun peltoa. Pirullinen pelto. No niin. Taas mennään. No se sanoo, että lähdetään käymään yhdessä paikassa. Se on kuulemma joku nähtävyys. En tiedä yhtään mihin se vie mua. Makkaratikkuja siellä mukana tuolla repussa ja jännittää mihinkähän se vie. Kuulemma joku uusi paikka. Nähtävyys oikein. Ja katsotaan siitä sitten uudestaan kohta. Ai jaa, niin se toi mut tänne. Huussi. Elikkä se on se huvila varmaan sitten jossain tuolla. Kerta se menee tonne. Näin sen täytyy olla kyllä, että kun huvila ja huussi, niin sehän elikkä huussi on tuo ja se huvila on jossain tuolla. Jonkun uuden huvila yllätyksen tekee mulle. Niin se täytyy olla. Jaa, tää on se. Mikähän se oikein? Mikähän se toimut tänne? Nyt se varmaan kaivaa meille eväitä tuolla kokkaa jonkun. Ei kun se toi lettu kesteli mut tänne. Niin on. Niin onkin. Ei kun se toi mut kalaa. Voi vitja. Ai että se on ihana. Kato miten hyvä paikka mulla on meitä. Ihan helppohan tuota oli tulla. Se oli semmonen tavarahissi tuli sieltä. Mutta kai se on sitten ruvettava tähän toimintaan. Kokeilemaan.
Joo. Yksi hauki tuli, pomppas irti. Ja nyt on pelkkää tyhjä. Ei siinä oo tällä hetkellä varmaan mitään. Eipä siinä minkään. Helppo tulla tänne. Lähdetään kokeilemaan toista paikkaa kohti. Niin. Kohta lisää. Takaisinpäin. Itikat menee suuhun. Kätevä varustus. Ei yhtään raami. Ei on täällä pitkät housut. Hiki tulee vaan kävellessä. No, eilen sieltä tuli harjusta ja tänne yksi hauki. Vähän aikaa väsytteli. Hyppäs ilmaan ja otti itsensä irti, niin se oli siinä. No eihän täällä haakia saa kottoa. Mutta on se kalaa kuitenkin. Haukihan on kala. Joku polku täällä menee, mutta missä? No siinähän. Tuokin menis tuonne. Mutta mennäänhän tuonne toiselle paikalle. Olihan se vähän työn takana haaveet, mutta harjus tuli, niin mitä sillä on väliä? Vaikka täällä vähän könkkää. No niin, täällä onnellinen kalamies saanut harjuksen tältä kyseiseltä paikalta. Tuolta heittämällä. Ja harjus ylös. Ja tänään syy. Vaikka täällä vähän könkkää, niin ei se. Oho, lippa jäänyt tuohon eteen. Ui. Vähän heikko silta. Nyt ei voi katsoa kyllä, että mihinkä tää kuvaa, mutta ei se pääasia. Ai korvaan menee. Siellä se on. No niin. Täällä kalamestari tekee se sipulikastiketta ja täällä perunat lähtee tulemaan. Siellä sitä herkkua saa harjusta. Jauho pussiin vielä kohta laitetaan. Sipulikastiketta täällä tulee. Näin. Sinne läks. Ai.
Siitä se lähtee tulemaan. Siellä se makke menee perkele. Meni uimaan Inarin jälkeen. Siellä se uimaa. Valittaa, että kylmä on vesi. Mutta onneksi meillä on sauna tässä lähellä. Ei ole hätää. Vai lähteekö suoraan kalaan, että ei mene saunaan? Tuskin lähtee kala. Kyllä menee varmaan nopeasti saunaan tästä. Ei sillä ole mikään kiinni. Vesi on ilmeisesti tosi lämmin. Sehän on jopa 11 astetta. Ei tulla mikään kiinni. Omalla. No niin, hyvä. Se on 11 asteista vesi. Katoin kaiusta. En tiedä. No onhan tää tietenkin uimassa käyty. Inarijärven rannalla täällä. No niin, sitä on reissusta kotiuttu pappahommiin. Juu, vähän tuohon arjen syrjään kiinni, niin taihan tuo lomahan tuo vielä jatkuu. Mutta 6 yö reissu se oli ja rentous lomalla jatkuu täällä sitten. Mutta eihän siinä. Kiitos jos jaksot ja katsot ja seuraaviin pätkiin taas uudestaan. Se on moro.